Rakas Aino. Mieleeni tuo tasapainoa tunne, että tämä matkojen kausi on päättymässä ja toisenlainen työkausi alkamassa. Olen piirtänyt omalla kädelläni mahdollisimman paljon ja se tuo mieleeni meidän vanhat yhteiset kilpailu ja muut piirustamisemme. Elämän korkeimmat hetket. Sen tapaiseen me taas nyt suuntaamme elämämme. Rutiinityöt pois ja tilalle meidän yhteiset, ei liian suuret, mutta kotona sinun kanssasi tehdyt työt. Alvar. Alvar Aalto was a Finnish architect who was one of the great masters of 20th century modern movement architecture. But he has a unique position because he was about finding the best accommodation from a social, psychological, and environmental point of view to anticipate what users want in a building and how to make them feel best and most welcome in his spaces. Certainly, Alvar Aalto was a complicated personality. He must have been extraordinarily appealing, magnanimous, very intelligent, exceptional people skills. You know, I think he probably had great charm. Aino Aalto, she was the quintessential modern woman. A mother, an architect, a designer. She had all of these multiple identities. Aalto was, I think, attractive to people despite their gender. And I also believe that Aino was as well. As a couple, they were, very appealing to their fellow architects. Well, within the modern movement, there were very few couples, so they were really quite unique and pioneers. Aino and Alvar Aalto are in architectural school at the Polytechnical University in Helsinki at approximately the same time. Architecture schools were dominated by men. There are certain myths that Alvar Aalto was less good in math, but he made it through anyway by virtue of drawing and as a draftsman and his great personality. After architecture school, Aalto looks for someone to come and work in his office. She hears about this available position. They end up being married later in October of 1924. The first thing they do when they get married is that they go on a honeymoon to the continent. Lui è molto interessato alla complessità della città e sa che l'Italia è la patria della cultura urbana, che noi in Finlandia non possiamo imparare da questa cultura così antica, perché noi non possiamo migliorare le nostre città guardando ad una cultura così antica che dialoga con questa capacità con il paesaggio. Aalto, even as a young man in his 20s doing this work, sort of put a stake in the ground and said, I get this. We are trying to connect in our
particular Scandinavian way to a humanist tradition that goes back thousands of years in classical architecture. You have this sense of this intuitive, not perfectly linearly rational mind at work saying, but what can I do to humanize this space? What can I do to make it special? Aalto oli suhteellisen tyylipuhdas modernisti, mutta vain pari vuotta. Paimion Parantolan ja Viipurin kirjaston myötä hän löysi sitten oman valtakuntansa. Kun hän aloitti sen suunnittelutyön, niin hän sairastui ja oli joitakin päiviä sairaalahoidossa. Ja siinä hän oivalsi, että sairaalassa potilas katselee maailmaa eri asennosta kuin terve ihminen. Niinpä hän sitten kirjoitti, miten hän suunnitteli tämän Paimion Parantolan horisontaaliselle ihmiselle. Empatia ulottui hyvin pieniinkin yksityiskohtiin. Minä pidän Paimion Parantolaa koko modernismin historian sinä rakennuksena, jossa on eniten keksintöjä. Hänellä todellakin oli tavoitteena kokonaistaideteos ihan ennätysmäisen pitkälle vietynä. Se oli juuri Paimion Parantola, joka sai hänet paneutumaan huonekalusuunnitteluun. The Aaltos were unique among these modern architects, well, for many reasons. But one of them was how they became part of the modern movement and the international community of modern architects. In 1933, in the summer, Alvar Aalto went to the International Congress of Modern Architecture, which was on the SS Patris, the ship that went from Marseille to Athens and then came back. Hänet vedettiin mukaan tämmöisen eurooppalaisen sen ajan huippuarkkitehtien ryhmään ja hän tutustui oikeisiin ihmisiin. Päätös pitää tämä konferenssi laivalla on musta aika symbolinen siinä mielessä, että siellä ollaan kansainvälisillä vesillä. Oli semmoinen modernin idealismin kenties joutsenlaulu ennen sodan syttymistä. Siegfried Gideon oli maailman kuuluisin arkkitehtuurivaikuttaja ja Siam-ryhmän pääsihteeri. Hänestä tuli Aallon hyvä ystävä. Rakas pikku Aino. Asun Gideonilla ja on ollut sangen vaikea saada rauhaisaa aikaa kirjettä varten. Älä ole levoton Marsein takia. Se oli kyllä kauhein ja perversein kaupunki, mitä olen tähän asti nähnyt. Mutta kun lähdimme satamaan, niin en mennyt yksin. Otin mukaan pelastusveneen, erään kongressineidin, joten Marseille ei saanut minua kiinni. Tietysti siitäkin tuli liibesgesihte, mutta ilman vaaraa ruumille tai sielulle. Istuimme Marseissa yhdessä 2 Pekkaan Corbusierin kanssa joka aamu. Hän on ollut äärettömän ystävällinen minua kohtaan. Ajattelin lähteä jo tänään, mutta täytyy jäädä pitämään esitelmää. On järjestetty kovin eksklusiivi esitelmä erään eteläamerikkalaisen miljonäärin luona. Lähden heti seuraavana aamuna lentokoneella, joka maksetaan. Dan ich bin desartig verliebt, ganz doll verliebt in Aino, joka pusii sileihin paikkoihin.
Miksi kirjoitat Marseista, että pari päivää tämän kirjeen saapumisesta olet kotona? Olen odottanut sinua perjantaista lähtien joka päivä. Ja sitten ilmoitat, että olet Tukholmassa vasta keskiviikkona. Hyvin omituista käytöstä. Mutta niin sinun tapaistasi. Syy on tietysti minun, kun en ajoissa opi sinua tuntemaan. Olen hirveän pahalla päällä. Sitä paitsi olemme kaikki olleet sairaita. Mutta en sinulle ilmoittanut aiemmin sillä tahdon, ettet tulisi kotiin unbefriedigt. Saisin kuulla sitä vuosikausia. Koetan tulla hyvälle päälle siksi, kun tulet kotiin. Aino. They form very close relationships with key people in the architectural and artistic avant-garde. The man who was not a trained architect by any means, but came to them through Siam, is Moholy-Nagy. A photographer, a filmmaker, a graphic artist, a painter. Who knows what sparks friendship? But they have that. And Moholy-Nagy comes over to stay with Aino and Alvar for a month. So the Vipari ceiling, you get that grid, if you like, of circular roof lights. Look at Moholy's films and photograms. He's quite often getting a grill of metal with circular holes cut through it, shining a light through it. And in a way, what the Aalto Atelier do is they take Moholy's work with artificial illumination and transfer it to thinking about natural daylight and how you use that. Окна в потолке. А теперь, ребята, я буду все секреты раскрывать. Посмотрите, ребята, как Алвар Aalto что придумал. Посмотрите, ребятки, сюда не проникают прямые солнечные лучи, которые вредны для глазок, правда? У Алвар Aalto все продумано. У него лучи преломляются под особым углом. Нет, тем более девастатор. Aallot olivat aloittaneet huonekalusuunnittelun jo klassismin merkeissä 20-luvulla. You know, Aino and Alvar Aalto, however talented they were, could never have made those wood reliefs themselves. But what's smart is they work with a master carpenter. There is this period where almost all the Aalto furniture was coming to London. And if you look at the production by Otto Korhonen's firm between 1933 and 1939, about 75% of all the furniture they made in Turku came to London. And the first way it got consumed in England was by architects. And they would specify it for their projects, a modest design that would serve broadly a sort of social democratic model of society and would be for every person. Difficult to believe when you now go to an architect shop. It was incredibly cheap. Finmar was founded to promote Aalto furniture in Britain, to sell it. One of the problems with the whole setup with Finmar was there was no chain of command. No one in the Turku factory spoke English. There were real problems with quality because they were quite experimental bits of furniture, and particularly the glue. And every time they were trying to get guaranteed supplies, guaranteed quality, instead of a clear answer, they would just get a blur.
In 1940, Finmar's offices, everything was destroyed by the German bombing in the Blitz. There are no records left at all. The Aalto furniture were in quite educated circles. The most famous example is in Alexander Korda film, H.G. Wells's Things to Come. Moholy-Nagy designs the set of Every Town. Moholy-Nagy sees this chair as being appropriate for a utopia of 2036, and it's a Paimio chair. Aalto had furniture by Marcel Breuer in his living room. And I find that fascinating because Aalto himself was a great furniture designer, but he also respects other designers. Aallon suhde Bauhausiin oli kompleksinen. Hän kielsi loppuun saakka käyneensä Bauhausissa. Paimion parantolan asunnot voisivat olla Gropiuksen suunnittelemia. Aalto sanoi, että ei hän tuntenut Corbusierin töitä muuta kuin julkaisujen perusteella nuorena miehenä. Se ei suinkaan pidä paikkansa. Turun Sanomien talo on aivan tyylipuhdas Corbusierin ideologian tuote. Aalto doesn't take an idea from somebody else. He evolves that idea in conversation. He was an opportunist in quite a good way. You know, he was ambitious, and if an opportunity came, he grabbed it. In October of 1935, 4 individuals establish this company that they come to call ARTEC, an acronym for Art and Technology. Myra Gulliksen, she comes from the Ahlstrom family. The Ahlstrom family was in forestry, certainly an industry of great importance in Finland. She marries Harry Gulliksen, so these 2 wealthy kind of dynasty families form a union. Niels Gustav Hall, the writer, the intellectual, the journalist, and then the Aalto couple. The establishment of ARTEC creates structure, it creates a way of distributing the furniture, and it creates a brand. Aino was the one who used to leave home to go to work. She was the artistic director. Alvar stayed at home. He stayed in the office. Alvar Aalto worked with a fairly small atelier in the late 30s. When work was difficult and they had fewer clients, it was ARTEC and the sale of furniture that, helped them have income and revenue. Niels Gustav Hall said about when they set up ARTEC, it allowed, as he said, Alvar Aalto to indulge his bohemian spirit. Rakas oma papi ja ressut. Ibin serkaput. Eilen illalla Turusta lähdettyäni heittäydyn hytissä pitkälleni ja nukahdin heti. Mutta kun olin riisuutunut, ei uni enää tullut koko yönä. Aion ostaa unilääkettä, sillä tahdon hinnalla millä hyvänsä tulla työkuntoon. Kun tulen Osloon, ilmoitan heti missä hotellissa olen, että voit sähköttää tuletko vai et. Toivon, että tulet. Olen ajatellut asioita ristiin rastiin. Lopputulokseksi saan. Meillä on toisemme, työmme ja terveet lapset. Se on niin paljon, ettei enempää voi olla. Kirjoitan heti Oslosta. Olen kuoleman väsynyt. Aino. Rakas pikku Aino, senkin rakkari. Oletkaan jo Oslossa kotiutunut. Olen saanut Norjasta kirjeen firmasta. Tahtovat myyntioikeuksia. Koska nyt olet siellä, niin hoida asia. Esität itsesi toisena näiden mööpelien arkkitehtinä ja neuvottelet heidän kanssaan. Olen täällä lapsenhoitajana ja mitään ei satu.
ja sinulla on paljon syntiä tekemättä ennen kuin ollaan tasoissa. Minähän olen joskus hakenut kadultakin ihmisiä. Ja kun sinä haet niitä pieniä seikkailuja semmoisista kiskiskesyistä perheistä, niin en oikein tiedä, miten tässä tasapainoon päästään. Ich liebe an dich den Menschen, nicht irgendein moralisches Wesen. Ja jätä ne perheitten paakkelisi kutsut sikseen. Rakas papi, viisasta, että uskalsin lähteä yksin. Minulla ei ole ollut yhtään eroottisia kokemuksia. Olisi kamala, jos sinulla taas olisi ollut jotain. Saat niin kamalan etumatkan, että pian jätän koko kilpailun. Mutta älä tule kovin mahtavaksi, vaikka pidän sinusta eniten kaikista. I think that there was a relationship as a marriage that was quite special, not without its problems. You know, there was this, I believe, consecrated family life that existed between them, gave them a certain amount of confidence at home in a way that I think helped them be successful together. Aino Aalto oli aivan välttämätön tasapainottava tekijä Alvarin muuten hyvin boheemisessa ja hailahtelevassa elämässä. Mun muistikuvani on se, että hänellä oli aikaa rajattomasti. Hänellä on aina ollut toimisto kotonaan. Kävi välillä juomassa kahvia ja hyräili. Ja meni taas takaisin vetämään jonkun viivan taikka juttelemaan ja tuli taas takaisin. Han tyckte att hennes uppgift först var att ta hand om honom och sköta om honom och sen kom barnen och sen kom arbetet. Jag tror det var på det sättet. Aalto understood the idea of what it means to be protected and what it means to be exposed to nature. Certainly part of Aalto's need to work through the idea of being both nurtured and terrified is the fact that of course, he did lose his mother at a very young age, who he was very close to, and this will, of course, create trauma in anyone. Rather than to work it out with a psychiatrist, Aalto works it out as he matures through his art. In 1937, the Paris World's Fair, the Finnish pavilion, really caught the attention of the major critics and architecture magazines. It had nothing to do with that awful sort of neoclassical fascist architecture that worried people. Bent wood furniture seemed very fresh, a nice antidote to tubular steel furniture that had been coming out of the Bauhaus. It's not materials that are either modern or not modern. It's how you use them. It's the approach that is modern. I saw Morton Shand's article either on Cameo or Viipuri, and I was overwhelmed. John McAndrew was the curator of architecture at the Museum of Modern Art, and when he said, you talk to him, see if he'd be interested in the show. And I just went to Helsinki and walked into his office. He had a small office, but he said, I want you to see my new house. It's not quite finished.
And I took a photograph of him standing in the doorway, and I took several shots of the house. I kept trying to say, well, now, would you be interested in a show at the Museum of Modern Art? I was back in New York. An old friend of mine was Lawrence Rockefeller. And he said, you know, I'm just building myself a house. I said, I have just seen much the best modern furniture anywhere. I said, I don't know what these people are like to deal with. I don't know if we send them an order, whether they'll respond. So when it arrived, I was working for Wallace Harrison, who was one of the Rockefeller Center architects. It was Harrison and Fouillon at that time. When we opened it, it surpassed my expectations. First patron of Aalto furniture in the United States is Lawrence Rockefeller. First distributor in the United States is a short-lived but nonetheless highly influential company called New Furniture that Lawrence Rockefeller is a founder of. Aalto furniture transcended regional differences in its popularity. Alvar Aalto gets one-man show at the Museum of Modern Art in New York. The Museum of Modern Art is really trying to carve out a definition of modernism that they find it in the Aaltos. Otto Korhonen dies in 1935, the carpenter. You can almost say the experimental quality of the Aalto's furniture ends then. Everything that Artek does after Korhonen's death, some beautiful furniture, but there's nothing like the innovation, the technical experimentation in the way that between 1930 and 1935 that the Aaltos did with Korhonen. This was difficult times in Europe, especially if you were a member of the avant-garde. You wanted to get away from the dark continent. The Aalto couple and their office had a very different situation. Finland was still protected. So they were working on Sunila when a lot of architects were already immigrating to the States. Between the founding of Artek in 1935 and the commission for the New York World's Fair in 1939, they get more work within Finland as practitioners of modernism than any of their colleagues on the continent, because, you know, change is in the wind and coming. The Aaltos found the greatest patrons, the Gulliksen family. Aalto oli henkilönä loistava kertoja. Yhdessä huoneessa tai tilassa on yksi tunnelma ja toisessa on toisenlainen tunnelma, samalla tavalla kuin kirjassa on lukuja tai näytelmässä on näytöksiä. Meillä pohjoismaalaisilla, erityisesti suomalaisilla, on taipumus metsäunelmointiin. Ja niin hän toi tämän metsäunelmoinnin arkkitehtuuriin. Minulla oli kunnia olla tämän talon ensimmäinen asukas. Isäni oli Harri Gulliksen ja äitini Mairi Gulliksen.
Tämähän oli hyvin jännittävää niin kuin 7 vuotta täyttäneen pojan kokemus. Tämä koko talo oli mun niin kuin seikkailualue. Ja kun me menin kouluun, niin ensimmäinen päivä niin mua tuijotettiin niin kuin pitkään. Minä en ollut niin kuin tavallinen poika. Minä olin muukalainen, joka tuli siitä ihmeellisen talosta. Normaali, kun joka kodissa oli ihmetelty siitä kauhean ruma talo, jota rakennettu sinne Havulinnan mäelle, jossa ei olisi edes kattoa. Sitä pidettiin kerta kaikkiaan rumana. Ne luuli, että siellä ei ole kattoa ollenkaan. Mutta siellähän oli. Edelleen se on siellä. Aino was the one who brought a final sort of human touch to everything, choosing the fabrics, helping with the lighting, the landscape. These were Aino's touches that bring out so much of the essence of what the Aalto's work was about. Regardless of how the drawings are signed, they clearly worked as a team. She was an architect, a practicing architect. An extremely difficult training, especially for a woman in her generation. We'll never know where the division is between the two. We can speculate, but we won't know. Aino was certainly the one who was a trained carpenter. Alvar Aalto wasn't. Aino ei ollut mikään perheenäiti siinä mielessä, että hän olisi niin kuin ollut sidottu ja oli jatkuvasti töissä. Tässä talossa oli keittäjä ja lastenhoitaja. He loivat kokonaan uudenlaisen kalustekielen. Aino vastasi satojen Aalto-kalusteiden suunnittelusta. Moni on sanonut, että hän vain suunnitteli jotain, joka oli Alvar Aallon näköistä. Kysymys ei ole siitä, vaan ihan omasta panoksesta Artekissa. Hänen näkemyksensä, hänen ajattelunsa Artekissa loi tavallaan sen, mitä Artek oli. The Aalto name became the brand. Aalto furniture was the single most popular brand of modern furniture in the United States of America until, the end of the 1940s. The MoMA project launches the Aalto's popularity in the United States, but it was really the New York World's Fair that shifted and enhanced, I should say, that notion of popularity to something that was really unprecedented. He lectured at Yale, he lectured at the San Francisco Museum of Art, and the theme was generally the humanization of architecture. The American press was obsessed with Aino Marcio Aalto. It wasn't just the popularity of Alvar Aalto, it was also Aino. He met William Worcester in California. He met a lot of people. Aalto was very gregarious. He was very social. He was excellent at making contacts with important people. Aalto muuttui täysin henkilöhahmona sen jälkeen, kun hän oli tavannut Frank Lloyd Wrightin, joka oli aina täydellisesti pukeutunut.
Aber er war ja sehr humorvoll, immer sagte, in Amerika waren wir ja zusammen mit Aino und er flochtete rum und dann sagte er, ich schaffe doch der Aino einen Gigolo an, der kann den ganzen Abend mit ihr tanzen. Alles kann die Aino haben, jedes. Ja. Ich weiß nicht, ob er es denn getan hat, ob die arme Aino mit dem Gigolo denn tanzen musste. Aber es lag nicht in der Linie von Aino so ganz. Nein, gewiss nicht. Hänellä oli joku sellainen eroottinen ote elämään ja työhön. Jotain semmoista lämpöä, joka oli ehkä seksuaalisuudesta tai erotiikasta lähtöisin. Kun Suomi joutui sotaan Neuvostoliiton kanssa marraskuun lopulla 1939, niin Alvar, joka oli siis reservin upseeri, komennettiin Kuopioon. Tai hän itse kertoo semmoista juttua. Hänet pantiin jalkarattajia lajittelemaan ja hän sitten kirjoitti ystävälleen Lawrence Rockefellerille New Yorkiin ja pyysi sieltä lentokoneita ja apua ja Lawrence Rockefeller olisi lähettänyt $1 million shekin ulkoministeriöön ja pyytänyt lähettämään terveisiä Aallolle. No, Alvar liioitteli näitä asioita usein. Pian sen jälkeen kyllä sitten hänet siirrettiin valtion tiedotuslaitoksen palvelukseen Helsinkiin. Hän oli toki ollut jo siis sisällissodassa vuonna 18, jolloin hän oli valkoisten puolella ja päätyi Tampereelle, jossa hän sitten osallistui muun muassa Länki-Pohjan taisteluihin. Hän ei ihan toipunut niistä näyistä, mitä siellä Tampereella joutui katselemaan. Aalto was keenly interested in the problem of post-war housing. So he was hoping to kind of design a demonstration project where he'd realize his principles for standardized post-war housing. Suomalaiset arkkitehdit olivat työllistettyjä sodan aikana hävitettyjen kaupunkien kaavasuunnittelussa, että tyyppitalojen ja niin edelleen suunnittelussa. Ja myös standardisoimislaitos perustettiin silloin. Ministerium Speeriltä tuli kutsu vierailla Saksassa tutustumassa tämmöiseen arkkitehtuuristandardointiin. Alvar ei itse oikein hirveästi halunnut sinne lähteä, mutta hän lopulta lähti, kun Saksan ulkoministeriö lähetti sotilaskoneen hakemaan häntä. Läksiä sillallisilla hän päätti sitten pitää puheen ja hän aloitti sanomalla, että me suomalaiset emme ole sen paremmin natseja kuin bolshevikkejakaan, vaan me olemme metsäapinoita Eskimoiden maasta. Hän sanoi, että hän ei hirveästi tunne tätä kolmannen valtakunnan arkkitehtuuria, koska hän on työnsä takia ollut niin paljon Amerikassa. Mutta kerran hän sattui olemaan sitten Harvard Clubilla ja hän odotteli Lawrence Rockefelleria. Ja hän sattui vaan huomaamaan pöydällä semmoisen punakantisen kirjan, jonka hän poimi siitä ylös ja huomasi, että sen oli kirjoittanut eräs hänelle vähän tuntemattomampi kirjailija nimeltä Adolf Hitler. Ja hän avasi sen kirjan ihan sattumanvaraisesti ja hänen silmänsä osuivat siinä lauseeseen, jossa luki, että arkkitehtuuri on taiteiden kuningas ja musiikki on kuningatar. Sen enempää hänen ei tarvinnut lukea, vaan hän sulki sen kirjan ja pani sen takaisin hyllyyn. Ja tämä herätti sitten suuret aplodit siellä.
Baker House and Aalto's relationship to MIT was a process that began shortly after Walter Gropius had come to Harvard, which was in 1937. And Gropius sort of brought European modernism to Harvard and to America. MIT, in a way, felt that they wanted to do it a particular way, and they saw in Alvar Aalto the right kind of sort of human-centered approach to modernism that they felt that they stood for. When Worcester was appointed dean at MIT in 1945, the first person he thought of was Aalto. He said this, he made his first telephone call to Alvar Aalto. If you look at the plan of Baker House and the plan of the serpentine slab along the river, you'll see it's very similar to the plan also of the New York World's Fair Pavilion. So this was a theme that Aalto brought to his work. He wanted every student, if at all possible, to have a view of the river. By creating this waveform, it means that most of the rooms are either looking up the river or down the river, but never straight at the river. There's a very particular kind of brick that is used in Baker House, which is native to New England. It's only made in New England, and it's very hard and very rough, and Aalto loved it. He called it the lousiest brick in the world, but he called it the lousiest brick in the world because he was so enamored of it. After construction started, MIT wanted to add 50 rooms, or 50 beds. Aalto said, I prefer a clean shirt, which means I throw the old shirt away, I start over in there. But here's where his partner and sort of the stream that circles the volcano, Aino Aalto, came to the rescue and said, we can fix this. Good night, and God bless America. Aalto, when he taught at MIT, he could just regale the students with the stories. The stories were serpentine. Aalto might have a drink or two, but they always had a point. You know, sometimes they would be at a local bar and they'd be talking late into the night. And then Aalto would show up the next day in studio very, very late. And it would just all start all over again. Hän oli suuri näyttelijä. Sen takia hän niin suosittu luennoitsijakin oli, että hän pystyi 3 englannin kielen sanalla hurmaamaan niin kuulijat. Wallace Harrison was put in charge of a consortium of architects to design the United Nations. At the top of his list, he had Aalto. But politics intervened. Finland was seen as being on the wrong side because they had basically invited help from the Germans to help them against the Soviets during World War II, and therefore was seen as one of the losing or outside countries. And it's almost as if Kaufman knew that Aalto had been left out of the design of the United Nations conference rooms and was almost making up for it by saying, I'm going to give Aalto the commission in New York. So Kaufman, of course, commissions the conference rooms. Jatkan tätä kirjettä New Yorkissa. Lensin juuri tänne ja istun vanhan Plazan baarissa. 2 olutta, jano. Ja sylttiomeletti portvinin kanssa, ei yhtään kokteileja. Ja sitten nukkumaan. No girls. Eilen kävi luonani Jack Sweeney ja tilasi sisustuksen Harvardin uuden kirjaston Poetry Roomia varten. Sovimme, että se on sinun työsi. Ja se saadaan tehdä niin, että joka 4 tuuma on erikseen käsitelty. Ja vaikka joka mööpeli erilainen. Rakas oma papi, olen viime aikoina ryppyynyt vähän, mutta uskon lujasti, että mitä ikinä teetkin, lopulta kaikki kääntyy hyvin. Olethan maailman kiltein ja viisain ihminen.
etkä tarvo kellekään onnettomuutta. Olet kyllä vähän liian charming lähettääkseni sinua niin pitkäksi aikaa pois. Mutta koitan olla reippaalla mielellä ja toivon, ettei tule mitään uusia tragedioita. Ne on kamalia. Olen maailman onnellisin ihminen, kun on sellainen koti, ihmeelliset lapset ja sellainen ihana ammatti yhteinen sinun kanssasi. Kuinka voikaan yhden osalle sattua sellaista? Siitä huolimatta olen viime aikoina ollut vähän alakuloinen. Tulen kaipaamaan sinua kauheasti. Aamuja siellä ylähallissa ja iltoja sinun vierelläsi. En sano no more, vaan not so many cocktails as last time. Itsehän tämänkin parhaiten ymmärrät. Mutta olisin iloinen, kun muistaisit tämän ainoana toivomuksenani. Voi hyvin, papi rakas. Koita pysyä terveenä. Aino. Ei ole maailmassa mitään niin ihmeellistä kuin tämä meidän ryhmämme. Ja mieleni on hyvä siitä. Sinustahan se johtuu, että kaikki on niin luonnollista ja selvää. Aivan kuin paras arkkitehtuuri maailmassa. Sinusta lähtee varmuus ja taivainen hiljainen lämpö, joka antaa meille kaikille sen tasapainon, jossa elämme ja teemme työtä. Rakas pikku Aino, kuinkahan sinäkin juuri nyt nukut? Sinä, joka olet maailman kaunein ihminen. Rakastan sinua kauheasti ja luotan sinun kykyysi järjestää elämämme täydellisesti. Olet viisas, hieno, ihana ihminen. Sinun tähtesi minun on tultava henkisesti kypsäksi hinnalla millä hyvänsä. Olen onneton, että tällaisena aikana näin pienet asiat estävät minua keskittymästä itseäni tärkeämpien asioiden hoitamiseen ja ajattelemaan suuresti, jonka sinä niin ihanalla tavalla olet aina osannut. Muistathan, mitä kirjoitin koktaileista. Rakastan sinua nyt enemmän kuin koskaan. Aino. Aino and Alvar Aalto went to Italy in 1947, and it was the first time they'd been back since their honeymoon. And as it turns out, it would be the last trip abroad that Aino ever made. Dieses Bild habe ich noch von ihm. Ja. Hat sich auch stark, der Gegensatz war groß zwischen Aino, der ruhigen, zurückhaltenden Aino und dem außerordentlich lebendigen und strahlungsintensiven Alvar Aalto. Mä luulen, että ei hän ollut oikein ymmärtänyt, miten vakava se tilanne oli, että miten sairas Aino oli. Että kyllähän hän luonteensa mukaisesti niin kuin varmaan ajatteli, että kyllä se tosta menee. Aino kuoli siitä sitten runsaan kuukauden päästä tammikuun alkupuolella. His wife's death might have been the thing that he had felt the deepest in his life. And you know, there must have been all kinds of emotion, including guilt, in various ways. What could Aalto do with this moment? How do we deal with death, the death of a spouse? This young woman, she dies of cancer in 1949. Here is Alvar Aalto. Their two children. He does the thing that comes naturally to him. He draws.
Aalto almost rarely comes to the States after Aino dies. There was a lot of work to do, clearly, in Finland at that point, and he very much turned inward. But I also think that the States, for him, were a reminder, perhaps, of her. Hämmästyttävä saavutus oli minusta se, että samana keväänä osallistui Otaniemen yliopistoalueen aluesuunnittelukilpailu. Nimimerkki kertoo aika paljon. Se oli morituurit ja salutant, eli näiden roomalaisten gladiaattoreiden lauseet. Kuolevat tervehtivät sinua. It's not one thing that leads to the dramatic change in Aalto's output. It's almost as though you could characterize Aino's death as a sort of catalyst for a change, but the forces that lead to that change have always been there or have been building up little by little. Hänhän voitti Ainon kuoleman jälkeen heti Otaniemen aluesuunnitelmakilpailun, Kansaneläkelaitoskilpailun, Säynätsalon kilpailun. Tietysti siinä jonkunlaisena tekijänä alkoi olla hänen suhteensa Elissaan sitten. In about 1950, a young architect starts working in the atelier. They begin a relationship around the time that she's working on the Saunatsalo town hall. And then she was Elsa Makaniemi. And in a way, Elisa is very much the creation of the Aalto atelier. Whether it's her or whether it's Alvar, we'll never know. You know, they create this new woman in a way, change her name. Säynätsalon kunnantalo on enemmän kuin yksi talo. Se on tietynlainen pohjois-italialainen pikkukaupunki. Siinä on niin vahva yhteisötunne. Lui si sentiva debitore nei confronti dell'architettura italiana classica, storica, e amava soprattutto il romanico, l'architettura medievale, perché ritrovava nella scala umana, cioè la città di giusta dimensione e di scala umana. Mittakaavana on aina ihminen. Ja hän kuuluu siihen luontoon yhtä hyvin kuin mennyt ja koivut. Sieltä skaala tulee. Minä en voi sitä ylittää. Minä voi tehdä ihmistä jättiläistä eikä kääpiötä tällä hetkellä. Minun täytyy seurata sitä ihmistä, joka on tällä hetkellä olemassa. Säynätsalon rakentamisen kanssa Aallot hankkivat tontin muutaman kilometrin päästä kunnantalon työmaasta ja Aalto suunnitteli sinne kesähuvilan, jota hän kutsui koetaloksi lähinnä siitä syystä, että hän pyrki saamaan sen rakennuskustannukset verotuksessa vähennettyä. Mutta siitä talosta tuli yksi Aallon hienoimpia teoksia. He wanted to test building a house without foundations. The natural rocks
and stones in the ground were used as foundations for the buildings. Alvar Aaltolle oli luova työ hänen elämänsä ensiarvoisin asia. Se tietenkin, että itsekin olen arkkitehti ja saatoin osallistua tähän puoleen hänen elämässään niin kiinteästi, oli varmasti onnellista. Muutoin olisin ehkä tuntenut itseni kovin ulkopuoliseksi. Mutta edellytyksenä oli tietenkin, että hyväksyin tämän hänen tärkeysjärjestyksensä. Kenties voi jopa ajatella, että tämä Muuratsalon kesäasunto ja hänen suhteensa Elissaan jollakin tavalla pelasti hänet siitä murheesta, joka oli häntä kohdannut Ainon kuoleman jälkeen. How do you build something that is modern, but also establishes continuity with a way of life that sort of developed since, well, whenever? A historical continuity that gives meaning to life. For him, every building's a certainty. It's a certainty that's achieved through play. If you put a child in a room, whatever's in that room, the child will play with. And in a way, that's Aalto's design method. It's what's available, what's possible in the room you make your art from. And that's the playfulness. The genius of Aalto's design is whatever the contingencies of a situation are, whatever the restrictions are, he designs out of that and he finds the creativity in the situation. Modernismi yleensä on pyrkinyt mahdollisimman lasiseen tai läpinäkyvään vaikutelmaan, niin Aallon Jyväskylän korkeakoulu on hyvinkin umpinainen. Ikään kuin tämä olisi keskiajalta kotoisin ja tulisi vielä kestämään tuhansia vuosia. A plot comes up on Tiilimäki. The Aaltos build and design this new atelier. It's this beautiful garden space, almost a sort of little theatre. Aalto kind of studies the way the ruined theatre tumbles down into the landscape, into nature. Aalto was very sure from the beginning that you'd never employed anybody who was not an architect, that you only employed equals or potential equals, an artistic atelier based on trust. You allow people to do what they want, but they do what they want within a very clear understanding of the main ideas. Absolute freedom, but also, in a way, absolute control. Allora, diciamo che lo studio Alvar Aalto era un pochino come una bottega rinascimentale. C'era il maestro che faceva gli schizzi
e gli allievi che sviluppavano i progetti. Era un ambiente quasi conventuale, quasi da monastero, insomma. Personalità magnetica, insomma, uno che ha... Mi ricordo che una volta mi ha detto, quando tu presenti un progetto a un cliente, dici, devi fare un progetto che è come se tu fossi un pugile e gli dai un pugno nello stomaco. Lui deve restare senza parole, così mi ha detto. Da war an einem Morgen kamen zwei englische Professoren von England. Die waren nicht angemeldet. Und dann sagte er, aha, die sind sicher fein angezogen, hat er gesagt. Und dann hat er zu Sisko gesagt, Moment, sie soll sagen, er sei noch nicht da, sei noch im Schlafzimmer. Und dann ist er wieder nach oben gegangen. Und nach einer Weile kam er zurück, so ganz die Haare, so ganz Ding und Morgenrock angehabt und Pyjama angehabt. Ja. If Aalto gave you a sketch plan of a project in the 60s, what was remarkable about it was that it was almost completely accurate in terms of dimensions. You know, Aalto had a kind of intuitive understanding of scale, you know, despite it being this sort of very loose 6B sketch. Die wichtigsten Pläne hat er immer selbst gezeichnet. Wenn seine Leute da im Büro gesessen sind und gearbeitet haben, war er immer mit dabei. Tag oder Nacht oder Morgen oder Abend, das hat keine Rolle gespielt. Dazwischen hat er wieder gestöhnt, gekrochst, gehustet und geräuspert und auch gesungen. Und wenn er gesungen hat, haben die Mitarbeiter immer so gelacht und gekichert. Aha. Und man hat mir dann nachher erzählt, dass es meistens sehr unanständige Lieder gewesen sind, die er gesungen hat. Ach so. Und das ist ja richtig, er hat ja nicht mit dem Intellekt gearbeitet, also Nein. wie andere Architekten, ganz rein funktionell. Ich muss sagen, auch so praktisch mit Arbeitern und das hatte er sehr gute Kontakt und war immer, er sprach auch, das gibt von Ihnen Schriften, wo er spricht, wie wichtig der Bauarbeiter ist. Und er hat sehr gut immer von diesen zwei Handwerkern, der Korhonen, der seine Möbel gemacht hat, und auch der Hirvonen, der die Lampen. Ja. Er wollte immer betonen, dass diese Leute wichtiger waren als alle diese Geschäftsleute, die Artek und alles das. Nein, er hatte ein Pathos wirklich für den kleinen Mann. No one in the Aalto atelier ever tried to reinvent the wheel. You built up an archive, you built up an understanding, and you built up a knowledge of what you could and what you could not use from earlier projects. Elisa Aalto. She comes in the office in 1950. They get married in 52. The building industry worldwide is a pretty sexist industry. People would find it very easy to say, well, you're only Alvar Aalto's partner because you're his wife. Even when he stressed that Elisa and he were partners, not everyone appreciated that. Sitten mä muistan tästä vaan, kuinka Elissalla oli vielä alkuaikoina permanenttia kiharoita, niin Elissa sai mennä pesemään tukkansa ja panna sileät kampaukset vaan. Minulla oli ystävätär, joka oli pukutaiteilija ja narrasin Elissan sitten sinne, kun silloin hän laitettiin ruskeaa puvun ja ei sitä sitten koskaan nähty enää. Ei pitänyt kuin mustaa ja valkeaa. Kyllähän hyvin paljon niin kuin Elissassakin muovasi tätä samaa naisihannetta.
ehkäpä voisin sanoa, että mielestäni paras mieheni minulle lausuma komplimangi on se, että hän kutsui minua hyvin slangisanaa käyttäen kaifferiksi. Ja omalta puoleltani voi myöskin sanoa, että saatoin aina luottaa hänen lojallisuuteensa. Minun mielestä Elissa jopa nyt muistuttaa joskus vähän ulkonäöltään. Kyllä, hyvin paljon. Joo, että kyllä se on melkein. Kansaneläkelaitoksen toimitalo sai myöskin aikoinaan ansaitsemattoman huonon maineen. Kyllä se vähän liikaa komea on minun mielestä. Ei se nyt tarvitsisi vaan komea olla kyllä. No se on vähän semmoinen ylellisyyslaitos, se kansaneläkelaitos. Onhan se niille virkailijoille, jotka siellä työskentelee, niin onhan se heille loistohotelli, missä he ovat. Että sekä ei olisi tarvinnut olla niin ylellinen kuin se nyt on, että se olisi kelvannut vain tavallinen tiilirakennus. Että kyllä ne tulisi vähän heikommassakin rakennuksessa toimeen, jos sitä varoja tarvinnut siihen kiinnittää niin paljon. Many people in the Aalto atelier believe that the National Pensions Institute is the sort of high point of the detailed Aalto expression. Hierarkiat ovat arkkitehtuurissa aivan olennaisia. Että kaikki on samanarvoista, se on täysin väärä käsitys. Ja arkkitehtuuri on juuri se ihmisen toiminnan alue, joka luo ne perushierarkiat ja kategoriat esimerkiksi maallisen ja jumalallisen välille. Arkkitehtuuri ikuistaa ja ylevöittää jotakin. Siis silloin, kun ei ole mitään ylevöitettävää, ei ole myöskään arkkitehtuuria. Kolmen ristin kirkko on epäilemisen ja epäilyksen kirkko. Aalto ei ole ollut perinteisellä tavalla uskonnollinen. Ei ole pelkästään ulko- ja sisätilaa, vaan on ulkotila, sisätila ja välitila. Ja se on mun mielestä hyvin kirjaimellinen, arkkitehtoninen tulkinta kolminaisuuden teemasta. Ja tämän voi liittää myös epäilyksen teologiaan. Ei tarvitse ajatella joko tai, vaan voi ajatella sekä että. Aalto voisi sanoa sekä poliittisesti että uskonnollisesti on hyvin taidokkaasti aina osannut olla vähän kaikkien puolella, mutta ei kuitenkaan kenenkään. Ettei olla sisällä tai ulkona, ei olla uskossa tai ei-uskossa, vaan ollaan kummassakin samalla aikaa tai sitten ei kummassakaan. Ja se on Aallon välitila sekä hänen omassa persoonassaan että hänen omassa arkkitehtuurissaan. So when Aalto got the commission for Wolfsburg to do the town hall, in an inevitably very political moment,
the rebuilding of West Germany after the Second World War. A factory town created to build the people's car, the Volkswagen. Ihre Aufgabe ist, Gegengewicht zu bauen gegen die Monotonie des heutigen Lebens. Jag skulle säga att 90% som existerar idag är en slags vulgär funktionalism. Funktionen måste ha respekt. Vi måste ha en idé varifrån vi utgår. Och den måste alltid vara anknuten till funktionen. Det är ju livet som vi ska rädda och inte göra bara former. En mycket stor del av den nutida arkitekturen har en slags omänsklig formalism. Jag är berättigad att citera professor Erik Lundberg i Sverige som en gång sa åt mig: varje arkitektonisk skapelse måste i sig själv ha en egenskap som gör den kapabel för att växa framåt. Dess form skall i modulerad form mer och mer kunna växa så att den kan bilda ett samhälle. Aalto understood the need to continue to sort of write and be polemic about his interpretation of modern architecture. He was always seen as someone who would create a foil to the very strong tendency towards the rationalization of production. So Aalto came up with this idea of flexible standardization. Rationality to him existed on the cellular or molecular level. And basically, he took this philosophy and used it in a way to say, we understand that when you're doing large architectural complexes, you need a certain degree of standardization, but you also need the ability to make subtle accommodations that make it particular to the genius loci of that place, that really tie it to that place in a very special way. You could create standardized elements, but these elements needed to be flexible around the edges. Kun joku kysyi joskus 50-luvulla häneltä, että mitä moduulia hän käyttää, niin hän vastasi, että 1 millimetriä. Eli hän ei ollut tämmöinen rationaalinen suunnittelija. Niin Alvar mulle kertoi pari kertaa, että hänellä on semmoinen idea, että olisi semmoinen pieni intiimitoimisto, muutama arkkitehti, sitten joku fyysikko ja lääkäri. Ja hänellä on saarikin katsottuna tuolla, että lähdettäisiin tutkimaan oikein inhimillisen olemisen niin kuin, siis arkkitehtonista humaania otetta, miten ihmisen miljöö pitäisi ratkaista. The unit of standardization is not 4 meters or 1 meter or this or that. It's at the molecular level. Rakennus on suhteellisen vaatimaton. Se on ulkopuolella Pariisin, siis Versailles ja Chartresin katedraalin välissä, suunnilleen 45 kilometriä Notre Dameista. Kysymyksessä on yksityistalo, joka on rakennettu Monsieur Carreta varten, tunnettu taidespesialisti,
Luonnollisesti sen täytyy olla vissien vaatimattomuuksien rajoissa, vaikka se sisältääkin hänen sekä Euroopassa että muualla poikkeuksellisen korkealaatuisen taidekokoelman. Parce que, en fait, Louis Carré va rencontrer Alvar Aalto à la Biennale d'art international à Venise en juin 1956. Louis Carré va donner carte blanche à Alvar Aalto. À l'origine, Louis Carré ne voulait pas d'escalier dans sa maison. Il était un petit peu handicapé, mais Aalto lui suggère que pour avoir une belle descente vers le salon, puisque la maison va aussi épouser la pente du terrain, il faut quelques marches. Alors ça va être des petites marches très spéciales pour Louis Carré. Ça va être les mêmes que la reine au château de Versailles. Alors la vraie histoire dit que Louis Carré, à l'époque, habite dans un immeuble à Paris qui était construit, dessiné par Le Corbusier. Il est le voisin de Le Corbusier depuis 7 ans et il n'a pas du tout envie que Le Corbusier lui construise cette villa. Il a envie d'un projet un petit peu plus personnel, plus chaleureux, plus intime. En fait, son point d'orgue, c'est une maison confortable, assez sobre, et surtout, le fil rouge, ça va être de montrer sa collection d'art. Donc, Aalto doit lui dessiner une maison qui paraisse petite de l'extérieur, mais elle doit être très spacieuse à l'intérieur. Et finalement, il va décider que Aalto doit dessiner aussi le mobilier et les lampes, tout. La maison doit en fait être un chef-d'œuvre pour servir d'écrin à d'autres chefs-d'œuvre. Des tableaux de Braque, de Léger, de Picasso, de Bazaine, de Gromer, de Dufy, de Bonnard, etc. Elisa's been slightly in Aino's shadow because it's very easy to see Aino as the original partner, the original equal. But I think what's really remarkable about Elisa is the way that she took on the artistic responsibility of the whole atelier. And she did that really for the last 10 years at least of Alvar Aalto's life. C'est favorable à créer un centre qui travaille pour tous les citoyens sans difficulté, parce que tous les monuments sont dans le même centre. Alors, c'est le principe que dans tous les vieilles villes en Italie aussi.
kunnianhimoisin, jos nyt sitä sanaa voi käyttää, suunnitelma oli Helsingin keskustasuunnitelma tietenkin. Saada suunnitella pääkaupungin keskusta, niin ei kovin monen arkkitehdin uralle osu. Siitä toteutui vaan Finlandia-talo. Aallolle se oli tosi kattera paikka. Minun tietysti täytyy muutama sana sanoa, mutta vaikeus on siinä, että minä en omasta rakennuksestani voi sanoa mitään, joka selittäisi sitä ja johon siihen tulee aina subjektiivisuus mukaan. Siis näin voi sanoa plus enkä miinus. Se kuuluu tähän yhteyteen siis. Hieno, mutta minusta pikkusen kolkko. On semmoinen lihakaupotunnelma. No mistä tämä lähinnä johtuu? No, kaikki seinät on valkoisia, joka paikassa valkoista väriä. Ei no, penkitkä tuolla aulassa on semmoisia, että olisi kiva istua, niitä on vaan melkein niinku kiva mennä ohi. Kerran mä yritin istua siihen, mutta tuli tää eräs asiantuntija ja sanoi, että ei saa istua, että sen nahka tulee jälkeen. Whole ritual of arrival, of taking your coat off, and it's almost like coming out of your shell. All the dark overcoats come off, the heavy hats, and everyone's in their glad rags and their finery. You go up that great staircase and you arrive into that foyer with the great Axminster grey carpet and all the colour as the other people, the other citizens, and you merge and you talk and you da-da-da-da. Then you go into the auditorium and there's this kind of a whole space about the dignity of culture, really, you know, music and so on. Luonnollisesti tuo muutosten määrä, mikä 60-lukuun keskittyi, vei meidät kaikki mukanaan. Jokaisen nuoren arkkitehdin, joka uskoi oman karjäärin luomismahdollisuuteen, oli ilman muuta siirryttävä toiselle rintamalle kuin millä Aalto oli. Hän oli niin dominoiva, että kaikki, jotka menivät Aallon suuntaan, ne ilman muuta katsottiin epäitsenäisiksi Aallon oppilapsiksi. Aalto koki sen hyvin vaikeana aikana niin kuin henkilökohtaisesti. Hän oli 20-luvulla, 30-luvulla se radikaali, joka ärsytti ympäristöään, ja 60-luvun lopulla hän oli se vanha arkkitehti, jota ei osattu arvostaa riittävästi. Koettiin vanhoillisena ja alan dinosauruksena. Hänen katkeroitumisensa minun mielestä liittyy psykologisesti tähän tietynlaiseen umpioon, jonka hän loi ympärilleen. Ikään kuin lukkiutui siihen toimistopiiriinsä sitten myöhäisvuosinaan.
Aaltoa kai vasemmistolaispiirit piti sellaisena pääoman arkkitehtina, niin kuin hän tietysti olikin. Hän piirsi pankkeja ja tehtaita ja pääkonttoreita. Ironically, although Aalto came under a lot of criticism in his own home country in Finland, internationally his reputation continued to grow. Let's be quite clear, Aalto was not very well in the last years. You know, he had a problem with drink. After that huge surge of building that lasted from sort of 1949 through to the mid-1960s, there aren't a huge number of new projects. Now, part of that is that in Finland, there had been quite a reaction against Alvar Aalto's work. Inevitable, if you're shark in a goldfish bowl, you'll cause reactions. Da hat eine Anfrage bekommen aus Beirut für ein Projekt für diese Bank und dieses Geschäftshaus. Und kam von Finnland direkt nach Beirut, ohne Elisa allein. Und der gute Alte war offenbar komplett betrunken. Im Flugzeug schon. Kam dann raus aus dem Flugzeug und hat gesagt, ich will niemand sehen, gleich ins Hotel und so weiter, nicht wahr? Da habe ich sachte angeklopft, keine Antwort. Ich mache die Türe auf, liegt im Bett, schwer im Schlaf, aber überall waren noch Flaschen, leere Flaschen. Das war eine Katastrophe. Syksyllä 1975 tuli puhelu Bolognasta, että nyt ruvetaan rakentamaan Riolan kirkkoa. Ja tämä uutinen oli hirveän mielinen Aallolle. Sitten hän kuoli keväällä ja ei nähnyt kirkkoa toteutettuna. Per dire, un'altra persona che ha creduto moltissimo nella Chiesa è stato il parroco. Questo parroco, raccontato da lui stesso, stava rimettendo a posto il tetto, che si dicevano normalmente le messe, solo che scivolò e lui mentre scivolava si raccomandò alla Madonna di salvargli la vita perché doveva finire la chiesa di Riola. Effettivamente fu così. Lui è riuscito, nonostante si fosse rotto il bacino, a sopravvivere e morì poi nell'80, quindi dopo 2 anni dall'inaugurazione. Questa era una favola che chiese appunto queste 3 grazie, di finire, di non morire, di riuscire a finire la chiesa perché ci credeva tantissimo. Alvar sai sydänkohtauksen mennessään töihin Tiilimäkeen ja sitten siitä hänet kuljetettiin tuonne Meilahteen. Silt on kertonut, kun hän valitteli, että viinin laatu on heikentynyt, kun siellä sai vaan jotain niin kuin mehua. Och då sa han till Lissa så här, Alvar, nu ska du ta fram Campari för nu ska vi dricka ett glas alla 4 tillsammans. Jo, sa Elisa, så tog hon, men det var ju naturligtvis saft och han tyckte att det var gränslöst gott. Sitten kun hän kuoli, niin hoitaja oli sitten Elisalle sanonut, että mitä merkitään ammatiksi, että oliko eläkeläinen. Elisa oli raivostunut siitä. Arkkitehti kuoli kuitenkin matkalla töihin.
Rakas Aino, aion konsentroitua sinun kanssasi jonkinlaiseen metsäelämään ja rakennuttaa itsellemme pienen instituutin, jossa saamme tehdä mitä tahdomme. The Aalto Institute tai The Aino. Nämä suuret Rockefeller ynnä muut säätiöt, MIT ja Harvard niihin laskettuna, ovat liian tricky. Frank Lloyd Wright sanoi minulle, ei ole enää sitä Amerikkaa, joka oli minun. Ei ole enää sitä Englantia, ei Saksaa eikä Japania, jota rakastin. Demokratia on mennyttä. Amerikka on kehittynyt paljon imperialistisemmaksi kuin meidän aikana ja samalla itsekylläiseksi tavalla, joka tietää sitä, että kulttuurillit ystävämme eivät täällä merkitse yhtä paljon kuin ennen. The flowers at the creative garden of Aino and Alvar Aalto. Sitä varten tämä matka on tehty. Olen täällä saanut täyden itsevarmuuteni takaisin. Harvard is nothing. MIT is nothing. The power in the world is nothing. There is nothing outside ourselves. The most important is the creative power in Pikku Aino. Ja meissä itsessämme. Paljon pusia. Paljon terveisiä ressuille. Sinun, Alvar.